No niin, tervetuloa taas Lämpötubeen. Ollaan tällä kertaa siirtymässä öljylämmityksestä ilmavesilämpöpumppuun täällä Kestilässä. Ja kevätaurinko lämmittää mukavasti, niin lähdetäänpäs katsomaan minkälainen setti täällä on menossa. Mitenkäs se tuo korona, onko vaikuttanut teikäläisen työhön? No ei ole minun työhön vielä tällä hetkellä vaikuttanut, että joo. On kyllä saanut tehdä töitä. Pitkiä päiviä. Niin. Hyvä. Aletaan nostelemaan ulkoyksikkö paikoille. Paljonko se painaa? Lähdetään katsoa, että onko se Mika heräillyt. No niin, terve. Horjesta. Täällä on jo miehet hommissa. Täällä on miehet ollut hommissa aamusta lähtien. Niin. Joo. Hyviä hommat edelleen. Kyllä. Jaha, sulla on täällä tämmönen biljardi. Joo, sitäkin on tullut harrastettu. Pitäisikö meidän unohtaa lämmitysasiat vähäksi aikaa, että otetaan yksi biljardi matkassa? Kyllähän meidän täytyy ehdottomasti. Ehdottomasti sitten hinnasta alennusta, jos minä voin. Kyllä. Mitenkäs minkä takia haluaisit niinku öljystä luopua? No se on lähinnä ollut se helppous ehkä. Ei tarvitse jatkossa huolehtia sitä öljyn tilaamisesta eikä näistä kattilan tai polttimon huolloista. Joo. Niin se on ollut se helppous siinä. Ja sitten tietysti nämä säästöt, kustannukset. Kyllä. Yksi, jos niitä vielä saisi vähän alennettua tässä vuosien saatossa. Ja sitten se ekologinenkin tekijä, mikä mulle ei niin hirveän tärkeä idea ollut, mutta se on vähän niin kuin bonuksena siellä päällä sitten. Joo. Pisteenä iin päällä. Mm. Kyllä, siinähän on aika monta syytä jo. Kyllä. Luopua öljystä. Joo. Kyllä. Tässä on sitten vanha kattila, mitäs tälle tehdään? Joo, tässä on tosiaan öljykattila ja poltin. Ja sitten on Oomanin älylaitekin tuolla on varastossa. No niin, nyt alkaa olla kohta ilmavesipumppu paikoilla, niin mitkä se on fiilikset? No hyvä, fiilikset on tässä. Eikä siinä mitään. On näyttänyt kyllä hyvältä tuon poikien homma. Kyllä. Hienosti on mennyt asento. Ammattimiehet asentamassa. Joo, kyllä sen näkee. Jees, ei muuta kuin pistähän lämpötubeen tilaukseen ja muista, että siellä on kaikkien tilaajien kesken, heti kun 3000 tilaajaa on saavutettu, niin arvotaan ilmalämpöpumppu. Että jos saataisiin tässä vielä ennen kesähelteitä se viilennyspumppu arvonta, niin ei muuta kuin klikkaile sitä tilausnappia. Ja Mikan kanavalle, mikä sen nimi oli? Kyllä se ihan Mika Leiviskä nimellä löytyy se kanava. Joo. Eli Mikan kanava kanssa ehdottomasti tilauksia. Sieltä löytyy vähän lisää materiaalia myös tästä asennuksesta, niin käyköhän tsekkailemassa. Ei muuta kuin seuraavaa lämpötubea. Se on moro. Moro.